Joo, eli hei vaan, eli olen Kati Vuorensyrjä ja Väestörekisterikeskuksesta ja sitten tässä kollega Sanna Pehkonen on sitten myöskin mukana ja me kerrotaan teille vähän varmennepalveluista ja lähdetään ihan eteenpäin. Eli nämä on nyt ne kortit sitten, millä te siellä palveluissa voitte toimia, eli lähden aika yksinkertaiselta tasolta ihan kertomaan, että mitä näiden korttien hankkiminen vaatii ja miten te saatte kortit käyttöön ja vähän sopimuksista ja korttien aktivoinnista ja kortin lukijaohjelmistosta ylipäätään. Ja sitten pikkusen ajankohtaista ja sitten sen jälkeen sokerina pohjalla vielä sote-palveluvarmenteista Sanna kertoo sitten. Ja myöskin demoaa teille sitten palveluvarmenteiden hakemisprosessia. Okei, eli ihan ensimmäisenä tämä meidän sote-puolen ammattikortti, eli hienosti sosiaali- ja terveydenhuollon ammattikortti. Eli tämähän on semmoinen tuote, joka jokainen ammattilainen on oikeutettu hakemaan ja on kaikille sote-alan sekä apteekkien ammattihenkilöille. Ja tämä edellyttää sitä, että henkilön ammattioikeus löytyy tuolta terhikki- tai suosikkirekisteristä. Eli sosiaalialan henkilöllä toki sitten täytyy olla se rekisteröitynä se ammattioikeus siellä suosikissa ennen kuin sen tilaaminen onnistuu. Ja ammattilaisen sitten on oikeus itse valita, että ottaako kuvallisen vai kuvattoman kortin. Ja toki sitten, kun menee näitä kortteja tilaamaan, niin kannattaa itse varmistautua siitä, että siellä rekisteröintipisteessä, josta sen tilaa, niin on joko kuvaus tai sitten tieto siitä, että miten he haluavat sen kuvan, minkälaisessa muodossa toimitettavan heille. Ja tämä oikeus saada kortti oli tosiaan siihen ammattioikeuteen sidottu, että eikä millään lailla siihen työnantajaan. Ja kortit on 5 vuotta voimassa, ellei joki sitten rajoita sitten tätä. Esimerkiksi joku lääkäri, joka on vaikka töissä tullut vaikka Viron puolelta Suomeen töihin, niin hänellä voi olla semmoinen pätkä Valviran myöntämä aika sitten ammattioikeutta Suomessa työskennellä. Ja ammattilaiset voi hankkia nämä kortit itse, eli mitään sopimuksia tai muuta kommervenkkejä VRK:n kanssa ei tarvita. Eli ihan vaan tosiaan rekisteröintipisteistä niitä voi käydä tilaamaan. Ja tämä seuraavalla slaidilla onkin sitten tuo meidän suora linkki, mistä pääsee etsimään näitä tietoja. Eli sieltä löytyy tämmöinen listaus rekisteröintipisteet sairaanhoitopiireittäin. Se on siellä sivun oikeassa keskivaiheilla suunnilleen sivun oikealla ja siellä löytyy myös sitten sähköinen ajanvarauspalvelu. Et ihan kaikkiin pisteisiin ei tätä sähköistä ajanvarausta ole, mutta jos se on, niin toki kannattaa sitä sitten hyödyntää, niin muuten sitten ihan soittamalla kyseiseen pisteeseen ja varata aikaa. Muistakaa ottaa mukaan sitten passi tai henkilökortti, eli teidät tunnistetaan ihan vahvasti siinä kasvokkain ja ne on nyt sitten ne tavat, millä voi tunnistautua. Ajokortti ei enää käyttänyt sähköisen välineen hankintaan. Ja sitten on tämä meidän webvartti. Ja jos teillä on jo ammattikortti entuudesta ja se on menossa vanhaksi, niin silloin tämän uusinnan voi tehdä sitten webvartin kautta. Ja ihan yksi slaidi tässä on siitä, eli se laitetaan kortin lukijaan se kortti ja sen pystyy sitten tietyllä prosessilla sieltä tekemään, että siellä on ihan ohjeet myös tuolla saman linkin alla tähän uusintaan. Ja se ei vaadi minkäänlaista käyntiä sitten fyysisesti missään. Toki vaatii sen kortinlukijan ja sitten kortinlukijaohjelmiston koneelle ennen kuin sen voi tehdä. Ja kannattaa tilata suoraan kotiosoitteella tämä kortti. Eli jos tilaatte rekisteröintipisteisiin, niin muistakaa varata aika sinne. Vaikka saatte kuittauksen siitä, että kortti on tullut kotiin, niin joskus voi olla, että se tulee vähän liian aikaisin. Posti pyörittää niitä kortteja siellä maailmalla, niin kannattaa sitten
soittaa tai muuten varmistaa, että se kortti varmasti on sit siellä rekisteröintipisteessä, jos olette siis sen sinne tilanneet. Kotiinhan se kannattaa tietenkin yleensä ottaa. Ja tällä webvartilla myös voidaan tilata joko kuvaton tai kuvallinen ammattikortti, mutta jos te olette tilannut aiemmin kuvattoman ja te uusitte webvartilla, niin silloin te ette tietenkään sitä kuvaa sinne saa. Eli se uusinta koskee juuri sitä korttituotetta, minkä te olette aiemminkin tilannut. Eli sama asia, jos teillä on kuvallinen kortti ja teette uusinnan, niin te ette sitä kuvaa sieltä saa pois. Tämä on ihan toiminnallisuus tässä webvartissa. Okei, mennään sitten seuraaviin tuotteisiin. Eli nyt varmasti siellä sosiaalihuollon puolella on paljon henkilöitä, joilla ei välttämättä ole vielä siellä suosikissa, tai voi olla, että onkin tulossa, mutta ei välttämättä vielä ole suosikissa ammattioikeutta. Eli silloin tällaisille henkilöille tilataan tämä sote-henkilöstökortti. Ja esimerkiksi osastosihteeri, arkistonhoitaja, tämmöisiä titteleitä, joille esimerkiksi voidaan kortti tilata. Ja samalla lailla kuvaton tai kuvallinen 5 vuoden voimassaoloaika, jos ei mikään rajoita, mutta sen verran eroa, että työnantaja on nyt sitten tässä se päättäjä. Eli jos työnantaja haluaa kuvallisen kortin, niin silloin se on kuvallinen. Ja niin kuin tästä voi päätellä, niin se on siis kortti, on organisaatio, eli työnantajasidonnainen. Ja maksuton kortti tilataan niille henkilöille, jos henkilö kirjautuu potilastyössä potilastietojärjestelmiin. Eli täältä myöhemmin tulee vielä sitten erillinen slaidi tähän maksuttomuuteen tai maksullisuuteen liittyen. Ja näistä korteista organisaatio sitten tekee korttien hankinnan takia sopimuksen VRK:n kanssa ja tarvittaessa valtuutetaan joku rekisteröimään kortit puolestaan. Eli joku julkinen rekisteröintipiste, tai se voi toki olla joku yksityinenkin piste, esimerkiksi apteekki, jos näin sovitaan ja apteekki siihen lähtee, niin näin voidaan toimia. Myöhemmin kerron lisää tuosta sopimuskuviosta sitten. No sitten on tämä toinen meidän korttituote vielä, mikä on näille ei-ammattihenkilöille tarkoitettu, eli sote-toimijakortti. Ja ne on sote-palvelun antajien henkilöstölle, jotka eivät ole Terhikissä tai Suosikissa, esimerkiksi IT-konsultti, tietosuoja vastaava tämmöisinä titteleinä nyt esimerkkeinä. Ja samat litaniat kuin tuossa äskeisessäkin, eli kuvaton tai kuvallinen ja organisaatio sitten tämän tässä määrittelee, että kumpi se on. Ja tämä kortti on aina maksullinen. Ja sama asia, eli jos jompia kumpia näitä sote-henkilöstö- tai toimijakortteja tarvitsette, niin silloin tehdään tämä sopimus VRK:n kanssa ja tarvittaessa sitten valtuutetaan joku muu tekemään se rekisteröintityö. Pienten organisaatioiden osalta tämä valtuutus yleensä on se tapa, millä toimitaan. Ja täällä on tästä meidän sähköisestä sopimushallinnasta nyt yksi slaidi. Sanna tuossa hetken päästä näyttää sitten tätä palveluvarmenneprosessia täältä vähän demona. Samasta paikasta käytännössä siis mennään, mutta korttien saamiseksi nyt tässä on tämä niin kuin mainittu tarkemman tason kautta. Eli nykyään asiakas- ja rekisteröintisopimukset ja valtuutukset tehdään täältä tämän sivuston kautta ja myöskin rekisteröijähakemukset ja koulutusraportit sitten näille henkilöille, jotka kortteja tilaavat järjestelmän kautta. Ja testikortit myös tilataan täältä kautta, eli järjestelmätoimittajat tai yritys itsekin voi niitä toki sitten tilailla. Ja tätä voi käyttää ihan yötä päivää, eli aina on käytettävissä. Ja ensimmäisellä kirjautumiskerralla, kun tänne luodaan tili, niin silloin kirjaudutaan niin sanotulla suomi.fi-tunnistusmenetelmillä, eli joko näillä sote-korteilla, organisaatiokorteilla tai poliisin myöntämällä henkilökortilla. Ja pankkienkin noi
tupastunnisteet taitaa käydä tähän vielä, että sitten ensimmäisellä kerralla sinne käyttäjätunnus ja salasana luodaan, eli sen jälkeen voi näillä tunnuksilla sitten jatkossa toimia. Mutta yksi vahva tunnistus tosiaan palveluun tarvitaan ensin. Okei, tämä on teille semmoinen tärkeä tieto tällä seuraavalla dialla, eli kun teille kortti saapuu sinne joko kotiin tai jos se on ammattikortti tai sitten jos on sote-henkilöstö tai toimijakortti, niin se täytyy aina hakea sieltä rekisteröintipisteestä, mihin se on tilattu. Ja kortin jälkeen saapuu sitten tämä aktivointitunnuslukukirje, eli se on hyvä huomioida, että se tulee vasta 2-4 arkipäivää myöhemmin, eli ihan tietoturvasyistä on näin tehty. Ja se voi näissä sote-henkilöstö- ja toimijakorteissakin, se tunnuslukukirje, niin se tulee joko kotiin tai sitten henkilölle nimettynä suoraan organisaatioon, että sekin on mahdollista. Ja kortinlukijaohjelmisto täytyy olla ladattuna sinne ennen aktivointia sinne koneelle. Ja kannattaa olla tietenkin mahdollisimman uusi kortinlukijaversio, eli tuolla myöhemmin vielä käydään tuosta enemmän, mutta aktivointitunnuksella asetetaan kortille molemmat pinit. Tässä on joissain organisaatioissa ollut vähän ongelmia, kun on jätetty tämä sähköinen allekirjoitus, eli PIN-2-tunnusluku aktivoimatta. Ja se varmaan riippuu vähän eri järjestelmistä, sitten mikä sen on aiheuttanut, mutta kannattaa ne molemmat kuitenkin aktivoida siinä aktivointivaiheessa. Ja molemmat luvut on 4-8 numeroa, ei kirjaimia. Ja tuossa vielä mainitaan, että mitä näillä luvuilla voi tehdä. Eli siellä kortilla nämä molemmat löytyy, niin PIN-1 voidaan kirjautua esimerkiksi järjestelmiin, koneelle ja ihan mitä sitten ikinä tehdäänkään. Ja PIN-2 sitten tehdään se sähköinen allekirjoitus, mitä esimerkiksi lääkärit paljon käyttää. No sitten täällä on tämä kortinlukijaohjelmisto ja käyttöoikeus tulee kortin mukana, eli sen käyttö ei sinällään maksa mitään ja se on ihan suoraan aina tähän varmenteeseen sidottu tämä käyttöoikeus. Ja nyt siellä on versio 4.0.18 Bertta ja kannattaa aina sitä uusinta käyttää, että tämä on nyt se viimeisin, mikä on tullut. Tuossa on vielä suora linkki sitten, että missä se on ladattavissa. Ja sitten vielä pieni sananen tuosta varakortista. Eli jos teillä on tilanne, että teillä on jo olemassa kortti, mutta se on jostain syystä vaikka jäänyt kotiin, hukkunut, varastettu ihan jossain muualla kuin mukana ja sitä tarvittaisiin, niin tämmöinen varakortti on mahdollista ladata rekisteröintipisteessä. Ja se vaatii myös sitten sen passin ja henkilökortin mukaan, eli silloinkin tehdään tunnistus. Siinä ei ole mitään pintapersonointeja, siellä on myöskin 2 piniä, mutta ne on eri pituiset, eli PIN-1 on 4 ja PIN-2 on 6 numeroa, ja kortinhaltija syöttää ne pinit sinne ohjelmaan sitten itse siinä rekisteröijän kääntäessä päänsä pois hetkeksi. Kortti on 1-3 kuukautta voimassa, eli maksimissaan 3 kuukautta. Jos teillä on sote-henkilöstö- tai toimijakortti, niin huomioikaa se, että te voitte tilata tämän varakortin vain siitä paikasta, mistä teille se alkuperäinen kortti on tilattu. Et se ei näy niin kuin näissä, jos on valtuutuksella tilattu kortti, niin se näkyy vain niille tietyille valtuutetuille henkilöille, jotka pystyvät sit sitä tilaamaan sitä teidän korttituotetta. Voinko tuosta varakortista vielä? Joo. Tuliko se sanottua, että tuo varakortti on monikäyttöinen, että se ei ole mikään kertakäyttöinen, vaan siihen voi ladata monta kertaa uudestaan tuon tilapäisvarminteen? Erittäin hyvä lisä. Joo, tätä en itse tullut ajatelleeksi, mutta näin on tosiaan, että se ei ole kertakäyttöinen, eli jos tämän haette sieltä rekisteröintipisteestä, niin toive on toki sitten myös, että se sinne palautetaan, eli se tyhjennetään siellä ja laitetaan takaisin kaappiin ja sitten taas laitetaan käyttöön, eli se
ei ole kertakäyttöinen todella, että se on ihan hyvä pointti huomioida. Kyllä. Joo, ja sitten oli tuosta maksullisuudesta, josta jo vähän sivusinkin, eli jos on muita kuin tämmöisiä sote-ammattihenkilöitä, jotka eivät niitä potilastietoja sitten potilastietojärjestelmiin tallentele, niin heille sitten nämä tuotteet on maksullisia, ja tässä on nyt tämän vuoden vahvistetut hinnat, tässä nämä 23 euroa kappaleelta nämä kaikki tuotteet, paitsi tuolla on sitten nämä maksullisen tilapäisvarmenteen hinta on 16,29 ja maksullinen terveydenhuollon palvelun varmenne niin on 16,29 myöskin, eli maksulliset tuotteet on tässä sitten näkyvillä. Ja vielä semmoinen sananen tästä sote-rekisteröintipalvelujen maksullisuudesta. Eli toisille sote-organisaatioille aika paljon tehdään, jotkut tietyt tahot tekevät tätä rekisteröintityötä, ja tämä organisaatio itse päättää sitten siitä tarjoamansa palvelun maksullisuudesta. Ja rekisteröintipisteen ylläpitäjä ja niin on oikeutettu peremään niin kuin omia kustannuksia vastaavan niin kuin summan sitten siitä, että tuossa on vähän tarkemmalla tasolla vielä mainittu näitä eri rekisteröintipalveluita, varmennehakemuksen rekisteröintiä, valokuvausta, kortin luovuttamista tai varakortin tuottamista. Eli näistä kaikista voi sitten piste ottaa rahan myöskin ammattikortin ollessa kyseessä. Eli vaikka ammattikortti ammattilaisille onkin maksuton, niin sen tilaaminen voi maksaa tai sen hakeminen voi maksaa sieltä pisteestä. Ja tuolla vielä maininta, että julkisen soten pisteiden on tarjottava rekisteröintipalveluja muille toimijoille. No sitten tässä on ajankohtaista vielä tästä sote-varmennetuotannosta, eli tänä vuonna sitten, mitä on luvassa vielä, niin sote-korttituotanto tulee uudistumaan arviolta syksyllä 2019. Ihan tarkkoja päiviä nyt ei ole tiedossa, mutta asia etenee joka tapauksessa. Ja kortin siru tulee muuttumaan. Siinä tulee olemaan tämmöinen niin sanottu dual interface, kontaktiton ja kontaktillinen siru, jolla sitten myös tämmöinen etäluku on mahdollista. Ja tietoturva ja kortin painolaatu tulee paranemaan ihan huomattavasti sitten. Ja uusin kortin lukijaohjelmisto täytyy ladata sitten näiden uusien korttien käyttöönottamiseksi. Eli tuossa on tuo 4.0.18 A- tai B-versio, itse asiassa molemmat niistä käy, mutta nyt tämä B on tämä viimeisin. Kun tämä uusi tuotanto alkaa, niin silloin täytyy olla käytös uusi kortin lukijaohjelmisto. Vanhat kortit toki toimii vielä voimassaolonsa ajan ihan normaalisti, että sitä ei tarvitse pelätä, että jos teillä on uusi ammattikortti, että kun alkaa tulla uusia siruja liikenteeseen, niin että ne ei toimisi, mutta toki ne toimivat ihan normaalisti. Ja tässä on sitten vielä mainittu tuosta monelle varmaan tuttukin asia, mutta mobiilikäyttöä voi tehdä tuolla Kelaimella, ja siinä on vielä toi linkkikin sitten Google Play-kauppaan, mistä voi käydä sen sitten latailemassa. Vielä sanonen noista katsotunnuksista, nehän tulee poistumaan tämän vuoden loppuun mennessä, ja viime tässä tilaisuudessa kolmannessa aallossa tuli puhetta tästä asiasta, ja ne korvautuvat näillä suomi.fi-palveluilla, eli näillä valtuuksilla ja tunnistuksella, ja tässä on sitten niiden hankkimiseksi niin, tai lisätietojen kysymiseksi, niin on nämä suorat linkit noihin sähköpostit, mihin voitte laittaa sähköpostia sitten, jos tarvitsette katsotunnisteiden tilalle uutta keinoa tunnistautua. Okei, sitten me voitaisiin varmaan vaihtaa puhujaan, niin sä varmaan tuut tähän näin. Eli Sanna jatkaa näistä palveluvarmenteista, ja tietenkin jos teillä on kysymyksiä nyt herännyt, niin pitäisikö mun nyt vastata niihin tässä vaiheessa?
ennen kuin vaihdetaan. Joo, täällä on yksi kysymys. Vaikkako L? Pitäisi olla päällä. Kuuluuko nyt? Ei. Ei nyt. Sitten kuuluu. Pieniä teknisiä ongelmia. Ihan tuttua. Entäs nyt? Kuuluuko? Hyvä. Eli yksi kysymys on tullut. Mainitsitte esityksessä, että kortti on maksuton, jos potilastyötä tekevä kirjautuu sillä potilastietojärjestelmään. Onko kortti maksuton sosiaalihuollon asiakastyötä tekevälle, joka asiakastyötä tehdessään kirjautuu sosiaalihuollon asiakastietojärjestelmään? Tämä on varmaan ihan hyvä kysymys. Ja tietenkin jos ajatellaan, että se niin kuin tekee vastaavanlaista työtä kuin nyt tuolla terveydenhuollon puolella, niin kyllähän se silloin pitäisi olla maksutonta. Et nyt täytyy sanoa, että tätä ei varmaan ihan tarkkaan ole edes linjattu. Eli meilläkin on henkilöitä vaihtunut tässä ja muuta. Tuon voisi ottaa meille tuon kysymyksen vielä ylös, niin mä laitan, meillä on tullut ihan uudet palvelunomistajat ja muut, niin voisin vielä varmistaa toki ton ihan, että mikä on se tarkka linjaus nyt tässä, mutta uskoisin, että samalla kaavalla kuin terveydenhuollon puolella mentäisi. Joo, laitetaan tästä sitten. Joo. Tietoa. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. Eli hei, mä oon Sanna Pehkonen ja mä oon toiminut tuolla VRK:ssa muutaman vuoden. Käsittelen muun muassa näitä palveluvarmennehakemuksia siellä VRK:n päässä. Meitä on muutama ihminen siellä, jotka näitä käsittelee. Eli VRK tuottaa nämä sote-palveluvarmenteet ja tätä terveydenhuollon palvelivarmennetta tarvitaan, kun halutaan liittyä kantapalveluihin. Näissä suurin edustus on juuri apteekeissa, että niitä hakemuksia meille tulee kaikista eniten. Ja sitten terveydenhuollon järjestelmä allekirjoitusvarmennetta tarvitaan liityttäessä kantapalvelujen e-arkistojen käyttäjiksi. Tällä allekirjoitetaan sähköisesti sellaiset asiakirjat, joita ei allekirjoiteta terveydenhuollon henkilövarmenteella, eli järjestelmän allekirjoitusvarmennetta ei tarvita esimerkiksi tilanteessa, jossa haluaa jonkun PDF-dokumentin allekirjoittaa, että siihen käy ihan tämä tavallinen ammattivarmenne. Ja näissä kaikissa sote-palveluvarmennehakemuksissa tarvitaan OID-tunnus, joka vastaa sitä tunnusta, joka löytyy koodistopalvelu.kanta.fi-sivuilta. Ja se on siis ihan kaikissa näissä terveydenhuollon, ja se täytyy olla ja sen täytyy vastata, jotta me voidaan hyväksyä se hakemus. Ja terveydenhuollon varmenteethan on pääasiassa maksuttomia, mutta toi yksityisen puolen järjestelmä allekirjoitusvarmenne maksaa. Se on sen, mitäs tuossa Kati aikaisemmin näytti, että sen 16,29 euroa. Ja näitä varmenteita haetaan osoitteesta asiointi.vrk.fi, joka tuossa aikaisemmin jo näkyikin. Ja sitten lisätietoja näistä meidän palveluvarmenteista saa osoitteesta vrk.fi/sote-palveluvarmenteet. Ja nyt mä voisin teille Eskillä näyttää täältä meidän, tai joo, käy sekin. Mä oon vanha kantanen meidän täältä. Meillä itse asiassa toi toimii parhaiten Internet Explorerin kautta. Toi asiointipalvelu on ihan rakennettu niin, että eli se varsinainen osoite oli se asiointi.vrk.fi. Miksiköhän tää ei nyt suostu? Kokeillaan vielä tällä Chromella.
No niin. Eli ilmeisesti Chromella toimii parhaiten. Tänään näin. Joo, eli tässä on tämä verkkoasiointi ja tänne tosiaan rekisteröidään täältä rekisteröidyn nappulan kautta. Ja tähän sitten tarvitsette sen organisaatiokortin tai sitten henkilökortin tai pankkitunnisteet. Mutta tätä kautta pääsee rekisteröitymään ja se on ihan simppeli. Mä en pysty nyt sitä näyttämään sitä tilin luomista, koska mulla on jo tili täällä. Niin mutta se kysyy ihan yksinkertaisia asioita, laskutustietoja ja organisaation osoitteen ja yhteyshenkilöt. Mutta nyt mä kirjaudun näillä mun tunnuksilla tänne. Vaihtoehtona on tietenkin myös organisaatiokortti. Mulla on tunnukset. Ja täällä etusivulla nyt näkyy mulla kaikki nämä hakemukset, jotka on myönnetty tai ovat VRK:n käsittelyssä tai muuten avoimena. Ne tulee tähän etusivulle. Sitten voi aloittaa uuden hakemuksen. Voi viestitellä VRK:n kanssa, eli jos on jotain epäselvyyksiä, että miten tätä varmennetta haetaan tai muuta, niin voi laittaa täältä ihan viestit ja viesti väestörekisterikeskukselle. Ja sitten täällä on myös yleisiä ohjeita, mutta niin mä katsoin tuossa aikaisemmin, niin ei ihan hirveästi ole näistä palvelivarmenteista, mutta yleisesti on, mitä täällä voi tehdä verkkoasioinnissa. Mutta aloitetaan uusi hakemus. Ja nyt mä leikin vaikka, että mä olen apteekki. Niitä kun tulee eniten niitä apteekkia hakemuksia, niin täällä on haluan tilata toimikortteja tai palveluvarmenteita. Klikkaan, että aloita. Ja sitten tämä kehottaa mua täyttämään nämä kentät, missä on vajavaisia tietoja. Eli nämä kolme on nyt täytettävä. Ja koska mä oon sen rekisteröitymisen tehnyt jo aikaisemmin, niin tämä Y-tunnus on nyt sidottu mun käyttäjätunnukseen. Ja se tuo nämä tietyt tiedot tähän valmiiksi, että näitä ei tarvitse erikseen täyttää. Ja punaisella näkyy sitten sellaiset kohdat, jotka on täytettävä, että hakemus ei mene eteenpäin ennen kuin se on täytetty. Eli tässä on ihan näitä yleisiä organisaation tietoja, hallinnollinen yhteyshenkilö, laskutustiedot, vaikka siis nämä pääasiassa on maksuttomia, nämä sote-palveluvarmenteet, niin nämä laskutustiedot vaaditaan silti. Ja nyt, koska toi näkyy punaisella, toi verkkolaskutusosoite, niin laitetaan siihen jotain, niin nyt tämä ilmeisesti hyväksyy sitten tuon. Mutta se, missä varmaan eniten on tullut ihmisillä sekaannusta, on tämä itse palveluvarmenteen tyyppi ja kuinka tämä CSR-tiedosto tänne lisätään. Eli tätä kauttahan voi hakea sote-palvelivarmennetta, sote-järjestelmäallekirjoitusvarmennetta ja niistä kummastakin on sitten myös testiversiot. Ja tavallinen apteekki, jota nyt käytän esimerkkinä, niin tietenkin hakee tätä sote-palvelivarmennetta. Mitä hakee julkinen organisaatio, koska meillä on valtaosa julkisia organisaatioita, jotka tällä hetkellä on linjoilla, niin jos sen näyttää. Siellä on aivan samat. Joo. Samat vaihtoehdot, eli se on ihan samannäköinen se näkymä siinä vaiheessa. Joo. No me voidaan leikkiä nyt, että ollaan julkisia. Mutta tässä tulee nyt näkyviin nämä, että mitä siihen varmennepyyntöön tarvitaan, jota vasten se itse varmenne meillä VRK:ssa sitten tehdään. Niin palvelimen julkinen IP-osoite ja sitten tämä OID-tunnus. Ja organisaation nimi ja organisaation kaupparekisterissä oleva kotipaikka ja maatunnus ja sitten vielä state-kenttään tulee sitten Finland. Mutta jos on ihan semmoinen
tavan henkilö, joka ei oikein ymmärrä tämmöisistä teknisistä asioista, niin yleensä heillä on silloin joku tekninen yhteystaho, joka sitten tämän CSR-tiedoston toimittaa. Ja silloin voi klikata tuosta, että tekninen yhteyshenkilö toimittaa. Ja silloin tämä tekninen yhteyshenkilö, jonka yhteystiedot täytetään tänne kolmanteen kohtaan, niin hän saa sähköpostiinsa linkin, jota kautta hän pääsee pelkästään tähän kohtaan hakemusta, että hän ei näe mitään muuta näitä hakemuksen tietoja, mutta pääsee tuohon sitten lisäämään sen varmennepyynnön. Mulla ei nyt tässä ole mukana tuommoista CSR-tiedostoa, mutta se purkautuisi tähän tämän näköisenä, mitä tämä nyt on. Tässä näkyy nämä tiedot. Eikä tarvitse muuta kuin varmenteen voimaantulopäivä laittaa. Se voi pistää vaikka tuohon ensi maanantaille. Ja voimassaoloaika näillä kaikilla sote-palveluvarmenteilla on 2 vuotta maksimissaan. Et se on nyt muuttunut parin vuoden takaisesta. Et se oli aikaisemmin 5 vuotta, mutta vaatimukset on tiukentunut, joten se on enää sen 2. Saanko tähän kysyä ihan jos tuohon laittaa tuon voimassaolopäivän just vaikka maanantaille ja jostain syystä VRK onkin sitten kova ruuhka ja sitä ei ehditä käsittelemään, niin mitä sitten? Että jos siinä on niin kun laitettu tavallaan niin kun liian aikainen päivä, että se käsitellään vaikka vasta tiistaina. Silloin me ilman muuta muokataan se sille tiistaille. Joo, että niin ei, se ei, menee näin. Joo, kyllä. Koska välillä voi olla jotain epäselvyyksiä näissä, että tarvitaan lisätietoja tai muuta, että ei saada käsitelty sitä niin nopeasti kuin olisi ollut asiakkaalla aikomus, niin sitten tietenkin laitetaan siihen päivään se voimaantulo, milloin se varmenne ihan oikeasti luodaan. Ja näitähän voi hakea sitten ihan vaikka 1 kuukautta ennen, kun halutaan sen varmenteen tulevan voimaan. Tai sitten, jos on ihan tulipalokiire, että täytyisi saada eilen voimaan, niin sitten vaan laittaa meille viestiä ja ilmoittaa, että nyt on tällainen kiireellinen tapaus. Et me saadaan kyllä yleensä ihan vuorokauden sisällä nämä tehtyä. Siitä, kun se hakemus on tullut. Eli mulla näköjään on tuolla organisaation tiedoissa vielä jotain tyhjänä. Ja tekninen yhteyshenkilö, hänen tiedot pitää täyttää. Voit käyttää sitä autofilliä siellä ylhäällä. Sulla tarvitse kirjoittaa ihan kaikki. Hops, no niin. Kiitoksia. Yes. Tämä on tämä meidän testipalvelu, niin tietenkään tuotanto ei toimi ihan näin. Niin. Ja sitten tuolta puuttuu vielä, kun näyttää, että on sinisellä. Niin. Joo, se oli tuoltakin. Näin. Ja liitteitä ei normaalisti tarvita, ellei sitten ole tämä yksityinen järjestelmä, allekirjoitus, varmenne, jota haetaan, niin silloin tarvitaan se vaatimuksen mukaisuustodistus. Mutta muuten ei tarvita minkäänlaisia liitteitä laittaa. Et mun mielestä tämä on ihan suht simppeli asiointi. Aloita uusi hakemus ja sieltä sitten valitset, oletko julkishallintoa vai yksityistä ja sitten tämä ohjeistaa kyllä aika hyvin tämä itsepalvelu sitten. Sitten pitää muistaa vielä lähettää se. Joo. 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 Ja jos ei ole kaikkia tarvittavia tietoja, niin tämä ei anna lähettää. Ja nyt se meni. Näin. Itse asiassa. Joo, tässä näkyy nyt tämä uusin hakemus, ja se on VRK:n käsittelyssä, ja muistaakseni tuo diarinumero muodostuu sitten siinä vaiheessa, kun siitä on se esitys tehty. Ja näissä ei tosissaan kauaa mene sitten, kun on kaikki tiedot ihan ok. Joo,
Joo, kiitoksia. Ei mulla ollut muuta.